No niin, ja hyvää maanantaita. Siinäpä olisi tämä vakio kauppakassi. Tässä nyt ei oikein mitään uusia hirviästi ole. Mutta tämmöistä se tulee nyt ainakin toistaiseksi olemaan tämä kauppakassin sisältö. 23 euroa noin teki nuo ostokset. Ja tässä olisi heti tämmöisiä AB-kaaravälipaloja. Persikkapassion ja uuniomena. Mustikkaa on täällä jo yksi minä entisiä. 9.4. 30. Elikkä tuu seuraava. Sitten raijuustoa 2% rasvaa. Joo, vähän väsyttää. Viime yönä saanut 3,5 tuntia nukuttua. Sitten pyykinpesuainetta, kolooria, halavinta oikeastaan. Sitten tämmöset ostin, pari kappaletta. Saapi litkiä tuossa, kun tuu käypi salilla, niin sen jälkeen. Onnapa tuo. Jopa muuten yksi lähti. Nimittäin minä tulin juurikin salilta. Siinä on maito juomaa, yksi pullo. Eikö purkki pörkki. Sitten rahka hässäkkää. 2 purkkia. Lähtee heti tekkoon yksi satsi. Ja tietenkin tillitonni kallaa. Siitäkin lähtee tuohon yksi. Ja sitten tämmösen kanatakosalaatin ostin nyt. Ajattelin tässä kuntosalin jälkeen, niin heti käästä tämän suuhuni. Ja siitäpä sitten. Joo, siinä onkin mussuttamista. Joo. Taitaa joutua ottaa päikkärit luultavasti. Tai en tiedä päikkäreitä, mutta jonkunlaiset unet joutuu ottaa jossakin vaiheessa. Tiedä sitten jaksaako valaavaa ihan iltaa asti, mutta se jää nähtäväksi. Kyllä, mutta joo, palataanpa seuraavassa videossa sitten asiaan. Se on moro.